toivottavasti te ette voitte valaistusta. Eli tää on ika koulupäivä heti mun ekassa koulussa tai uudessa koulussa. Ja mua harmitti, mut eiks me voitais mennä suoraan videoon? Vaan mennään. Ja tää on ihan aamusta vaan. Mennään videoon. Mennään videoon. Älkää. Vitsi kun täällä on hirveesti näitä oppilaita. Pitäisikö oikeesti? Onks mä eksynyt? Varmaan en. Mut tosi outoa kyllä. Tää on ihan uusi koulu mulle. Tosi kivaa kyllä. Vitsi toi kundi on tuolta takarivis niin söpö. Mikä sen nimi on? Hyvää huomenta oppilaat. Hyvää huomenta opettaja. Good morning miss. Good morning everybody. Good morning miss Pipa. Buenos dias. Buenos dias Pipa. Sit down please. Okei, eli tänään aloitetaan aamujutut. Eli meillä on tullut siis uusi oppilas. Jee! Tosi kivaa. Joo. Ja meidän uuden oppilaan nimi on Malisha. Tulet Malisha tänne. Kaikki esitelkää, kertokaa nimensä ja teidän vahvuus. Tuolta takalta. Mä oon Chelsea ja mun vahvuus on harkitsevaisuus. Sitten kun kaikki olit esittänyt itsensä. Casey, oliko kiva? Siis Marista, oliko kiva tutustua tähän? Joo, tosi kiva. Joo. Minä olen siis opettaja. Minun nimeni on Pipa. Ja tosi kiva teitäkin nähdä täällä. Minulla on yksi harjoittelija. Mikä se? Noora. Moi. Ja Veronika. Moi. Veronika on siis täällä meillä 2 viikkoa. Ja Veronika siis sitten menee omaan kouluun. Eli joo. Toivottavasti tykkää tästä luokasta. Eihän tässä muuta sitten olekaan kun voitte mennä välkälle. Juuri en ehtinyt ennen sanomaan. Yritän aina tehdä tälleen. Eli menkää välkälle ja välkän jälkeen meillä siis loppuu koulu. Eli voitte periaatteessa mennä kotiin. Jee! Moikka! Moikka! Hyvää viikonloppua! Välkällä. Minulla ei ole kyllä mitään kavereita. Pitäisikö pyytää? En minä uskalla. Mitä kun minä sanoin jotain väärin? Taidanpa olla sitten yksin. Oi, uusi oppilas. Pitäisikö sanoa sille mitään? Tai pitäisikö edes mennä kaverustamaan? Se on kumminkin nörtti. Tää on tosi outo toi uusi oppilas. Ei kai pitäisi mennä sen lähelle. Ei varmaan.
Toi kyllä meillä onks ainut kisassa. Meillä ei oo aiemmin ollut tommosia pupuja. Joo, tajuun. Sori. Mä voi olla varma. Kai mun pitää lähteä. Näköjään minä en uskalla mennä. Mä en halua olla sen kaveri ainakaan. Ai ihan outo toi uusi oppilas. Mitäköhän nää ajattelee musta? Onks mä liian ruma niitten mielestä? Tai mitään semmoista. Outoa. No. En minä kyllä haluaisi olla tuo kaveri. Minäkään. Se on vitun ruma. Hyvin. Ei ikinä. Se vain nauraa mulle. Mulle se nauraa kumminkin, koska olen orava koira. Orava koira. Orava koira. Orava koira. Ja osoitti käpyluu. Älä mun 2 lempiruokaa. Toi uusi oppilas on kiva. Vitsi kun nää on rumi. Toi uusi oppilas on tosi kiva. Kai pitäisi olla senkaan. On se mua Jasmin. Moro. Toi on Jaris. Sori Maria. Ei haittaa, vaikka mua sattukin vähän. Wow, toi on uusi tyttö. Pitäisikö saanut sille moi tai ei? No, ehkä. Moi! Videolla tommonen nolous. Kai mun pitää lähteä. Mikä tolle tuli? En tiedä. Haluaisitteko te olla munkaa? Joo, tosi kiva olisi olla. Muutama vuosi sitten. Moro!